Mä pelaan tätä Happy Wheelsia, ei vittu. Ei vittu oikeesti karu. No, Mihin? Supemaa jo. te tiedätte aika paljon vissiin tästä, no mä vähentää. Niin. Vittu Monta kullakaan. harmaa jätkä tässä. Ai, sitten tulee tähän. Run, Human, run! Niin, Indiana Jones lentää mun kanssa täällä. Mä menen zetaa. Ota leskistä naisesta kiinni. Tää on kun nuolaa mun pään kiinni ton raamaan. Ai vittu. Ai saa. Ei uudestaan. Ai vitsi, se veti multa yhden jalan irti. Gadobba. Mä otin lapsestakin, mä oon pedofiili. Gadobba darkasti. Minä otan ton läskeistä kiinni. Noin kun ottaa kiinni. Älkää lähtekö pois. Ei vitsi. Taas Indiana Jones. Ai Mutta saa. Indiana Jones on parasta. Joku lapsen tukasta kiinni. Holy fuck. Holy shit. Ei vittu. Ei ole. No, Minne ne lentää? Otetaan uudelleen, no rupes kyllä kertaakaan. En mäkään. No elät oikeesti itse. Pitäisikö mennä tohon ihan vaan tälleen normaalisti? Mä suojaan teitä. Ei vittu. Mitä aina Indiana Jonesia? Jes hyvä Indiana Jones, kaadu mun päälle. Se kaatui mun päälle kanssa. Jes hyvä, se suojaa mua. Pidä se kohteesta kiinni. Ei. Mä pidetään sitä kärrystäkin. Oi ele. Ei ele synty. Ele synty. Tää on vähän kahvia. Onko tää kuuluu? Joku tää on kylmää parisuudesta. Täältä mitä appas Onko mä mukaan kuollut? Oi. hotelli. Jes. Läpäisin vielä ensimmäistä. Hotelliin vedetään, minä vetän hotelliin. Eikö sinä? En mistä. Minä vetän hotelliin. Hui! Öpä nyt epäilen. Mä otan tän. Mä otan BMX-parkin. Mä kokkelaan pari kertaa tää. Olisikohan tää hyvä? Puolen läski. Siinä on. Kuka siinä on? Oo. Backflip. Kato. Ai vittu. Kädetön heppu. Adake. Kuol. En väli. Ai vittu. Oi vitsi, mä möhdin tän saakelin. Mä otan täältä ja teen mun paremmin. Ei hele. Yritetään suuhun. Tämmönen. Otan tosta aika vähän kahvia. No niin, ei. Backflip. No niin. Ui, kuollen vauva. Ja sit. Iso. Ei helvetti. Oh. Pikkusen. Ehkä pikkusen sattuu vaan sillä tyylillä. Se pirua, minne mun sisältä? Läheä. Mä kokkelen vielä yhdesti tätä, jos ei se toimi, niin ei sitä. Mikä toi on? Ei vittu. Minäkin. Hypitään plong, plong. Ai vittu. Ai hemme. Ai vittu. Mennään eteenpäin niin kuin näin. Vedään aurinkoon. Mitäs muuta täällä on? Stringi. Se on hyvä. Stringit. Se on hyvä. Onko? Pystyykö sinä sillä pyörittämään? Ei. Sitten. Otan Pokemoni. Tää on hyvä. Mitäs ne Pokemonissa pitää tehdä? No katos. Tiedä.
Tää on helppo. Pikaa. Eikö niin? Niin, mä pääsen nää ylös. Mäkin otan Pokemonia. Thunderball. Ei vitsi mikä Pokemoni. Tämä on hyvä tässä. Se kun tässä mennään aina näin jalat. Ei se, ei saa miten kuuluu. Paha Pokemoni. Varoon nyt. Mä vedän joulupunkilla jotakin. Älä, ei joulu. Vähän tää on vammanen. Kato. Ei vittu, mä äkkiä. Ei vittu, ei vittu. No ilkeä joulupukki. Vedätys käden joulupukki. No enpäs en, koska minä työnnän niitä hitohevosia. Ei vitsi, no juoksee vaikka kahdella jalalla. Siis kahdella jalalla. Oh shit. Taikaporoja olemme äidin kaikki. Kui saakeli. Mitä tuossa? Veitsi. Anna. Anna mennä. Vastas. Mä lennätän niitä poroja. Noin. Tuolla yhdellä ei ois jalkoja. No se tonttuuri. Ton. Ei vitsi pedopea. Missä? Oli siellä. Mikä toi on? Pokemon. Joku Pokemon juttu. Kyllä mä tää selviän, mä annenkin. Mikäs tää? Olen tää kyllä ruudulla. Ai saa. Pokemoni Pikachu. Mene takas päikkä. Ei. Tuleeko nyt se paha henki? Mikä? Ei kuollut. Mitäs nyt? Tanto on lähtenyt käsiteltä minä. Jes, hyvä. Mikä nyt on? Ei perässä. Koko ajan tohon seinään. Hyvin meni. Sitten tää on joku... Leinaa. Otan tällä... Mitäs tää on? No hele, mopolla tehdään. Vedetään mopolla tämä. Tossa toi bussi. Oi. Ai! Hei. Toi ämmä lähti pois. Eteenpäin. Voi hieno tapa ajatella pyöriä. Ei vitsi, mitä tässä on? Eetu, ajan hienosti tällä pyörällä. Vitsi, mitäs? Jaa, mennäänpäs lentokentälle. Ei jaksa lukea. What? Dead. Yes, you are dead. On kaikki dead. Oh. Ai vitsi. Vitsi korilla. Help me. I'm trying to help you. No, nosta lauta. Ei saakelin korilla. Älä syö mua. Ei saa. Holy shit. Ai. Älä lyö mua. Mä oon pikkunen. Ai saak. Toi sattuu yksi tökki mun sormeen. Toi poika on kuollut. Onko? Kuollut ihminen. Älä huua. Poliisi kuoliaksi. Ei vitsi. Joo, no eiköhän tässä ollut taas Happy Wheelsin ensimmäinen jakso. Okei. Lopet. Se on ensi kerralla ehkä niin.
Akeus Padesin Minecraftin tai sitten tämän Happy Wheelsin parissa. Heippa!